Minun mielestäni ihminen viestii pukeutumisellaan jotain aina omasta persoonastaan. Se on nonverbaalia ilmaisua, eli ihminen kuljettaa jotain viestejä mukana itsestään, jotka voi olla jotenkin selviä, provokatiivisia jopa, ne voivat olla salassa pidettyjä, mutta aina se viesti siellä vaatetuksessa mukana kulkee. Pukukoodin vapaus tarkoittaa tänä päivänä sitä, että maailma muuttuu, kun sitä muutetaan. Silloin kun aloitimme tätä ihmisoikeustyötä, meitä oli 28 ihmistä eduskuntatalon portailla, ja muutama vuosi sitten marssilla ihmisiä oli 28 000. Olla vapaa, olla itsenäinen, olla riippumaton, olla rohkea vaikka pelkää.